Oletko työnhaussa ja mietit, miten erottua joukosta? Duunijobsilla on vastaus. Duunijobs ja Kuopion kaupunki tarjoavat sinulle maksuttoman tekoälykoulutuksen. Et tarvitse kokemusta, et teknistä taustaa, lainkaan. Tulet kurssille työnhakijana ja lähdet sieltä uudet taidot kädessä. Opit käyttämään ChatGPT:tä, Cloudea ja Copilotia oikeassa työelämässä. Rakennat oman chatbotin, kirjoitat paremman CV:n, harjoittelet haastattelua tekoälyn kanssa. Juuri ne taidot, joita työnantajat etsivät tällä hetkellä. Tiedän, miltä se tuntuu, kun pitäisi osata jotain uutta, mutta ei tiedä, mistä aloittaa. Juuri siksi tämä koulutus on olemassa. Ei luentoja, ei kalvosulkeisia. Teet oikeita asioita heti. Pieni ryhmä, live-vetäjä ja AI-valmentaja, joka reagoi juuri sinun kysymyksiin. Tämä koulutus on sinulle, ilmaiseksi. Ota yhteyttä tänään, me hoidamme loput.